Ote kirjasta Viimeinen kiertue. Kirja julkaistaan jossain vaiheessa tätä vuotta. Riippuu, saanko meistä koskaan valmiiksi. Kyllä minä luulen, että minä saan, mutta kuunnelkaa nyt sitä pätkiä. Transitin sisällä kävi melkoinen ujellus ja haju kävi hermoille. Hautala sekä Vertakoski olivat intoutuneet mittelemään krapulapierun virallisia SM-kisoja. Kisapaikkana toimi muiden matkalaisten epäonneksi ahdas ja jo valmiiksi tunkkainen keikkapaku. Ilmastointimoisesta autosta löytyi kyllä, mutta isoherra Herr Alajärvi oli kaikessa taloudellisessa viisaudessaan päättänyt, ettei sen tarvitsisi välttämättä toimia. Olihan keikkapakun hintaa saatu hilattua näin muutaman euron alaspäin. Routamaa yritti käryttää sätkää, jotta krapulapaskan haju ei saisi vallattua leijonan osaa ilmatilasta, mutta hänen luomansa ilmatorjuntaverkko vuosi kuin seula. Samoin vuosi myös Hautalan perse. Ai vittu, nyt tulee voitto, hän totesi ja punnasi uuden fanfaarin ilmoille. Lopettakaa nyt saatana, Handelin mutisi paitansa kaulus suunsa edessä. Laulaa hän ruskean nuotin, oi miksi minä pieruuni luotin, Hautala rallatteli. Vertakoski nauroi, vedet silmissä. Housuissa kurat sekä paskat on reissu tää hyvin raskas, hän jatkoi. Biisin nimi voisi olla vaikka Paska, Handelin ehdotti. Tai Paska jo housussa, Vertakoski heitti. Tämä on jumalauta valmis hitti, Routamaa mietti. Vai shitti, Hautala sanoi ja taas nauru raikasi Transitissa. Nyt perkele pieremmätti täytyy nähdä ajaa lauttaan, Kake murahti ratista. Hautalan perse päästi alistuneen inahduksen, mutta kanssamatkustajan onneksi inahdus oli viimeinen laatuaan. Epäselväksi kuitenkin jäi, kumpi SM-mittelön voitti. Revanssia ei tosin halunnut kukaan. Transit keinahteli lauttaan ja aikansa pierunhajua tuuleteltuaan miehet nousivat autosta ulos. Sivuovi aukesi ja tupakan sekä pierunsekainen ilma karkasi kauniiseen ruotsalaiseen maisemaan ilmastoa tuhoamaan. Lautalle heidän taakseen parkkeeratusta perhefarmarista alkoi kuulumaan pienen lapsen itkua. Katsos vittu minkä teit, Handelin heitti Hautalalle ja jatkoi. Sinun pierusi sai tuo ipanaa itkemään. Kenties hapeenpuute itkettää. Hautala näytti Handelille keskisormea ja taikoi savukkeen taskustaan. Tarjosi mies askiaan myös muille. No en helvetti ota, Routamaa oksensi havaitessaan, että aski revittiin miehen persetaskusta. No vittu ei pierua ketään tappanut, Hautala muistutti. Ei vielä, Routamaa totesi ja jatkoi. Ja sitä paitsi minä haluan lähteä omilla ehdoillani, autolla kallioleikkaukseen, merimiesnarussa pihakuuseen rooksaan roikkumaan, en halua kolla mihinkään Hautalan persekaasumyrkytykseen. Niin kerta, vitun mengele, Handelin yhtyi torumiseen. Hirvittävä huuto yhdestä vitun pierusta, Hautala mutisi. Vertakoski narautti pullon auki. Viimeinen kotimainen, hän totesi ja pani pullon kiertämään. Onneksi miehet olivat krapuloissaan muistaneet käydä Systembolagetissa. Muuttoin lauttamatka olisi ollut erittäin pitkä. Miehet aloittivatkin merisairauden ennakoivan hoidon. Kossupullo tyhjeni huikalla ja pian ruotsalaismerkkisiä olutpulloja alkoi satamaan lautan reunan yli mereen. Handelin vilkuili välillä ympärilleen ennen pullon upotusta, mutta pian humalatilan noustessa unohti mies moisen varovaisuuden ja heitteli epähuomiossa jopa puoliksi juotuja pulloja laidan yli Itämereen. Kaloille kirkasta, hän huudahti ja nakkasi pullon niin lujaa kuin vain sai. Kännikalat, Hautala huudahti selvästi juopuneena. Koko porukka nauroi. Kännissä ei uida saa, tulkaa pois sieltä vedestä, Hautala huuteli laidan yli. Mies roikkui yläruumis laidan ulkopuolella ja jatkoi mereen karjumista. Kännikala, kännikala, mies tavasi. Vertakoski nappasi Hautalan vyöstä kiinni ja riuhtoi miehen takaisin lauttaan.
Elää perkele mölövää, satana, rumpalia ei passaa hukuttaa, Vertakoski sammalsi. Ei minua voi hukuttaa, jos hukun itse, Hautala keksi ja otti juoksuaskelia laidan luokse. Viime hetkellä Routamaa taklasi humaltuneen rumpalin ja molemmat tukot rojahtivat selälleen kannelle. Eipä mitään, hukuttaa huomenna. Piinaan, Hautala heitti ja räkänaaru alkoi jälleen. Perkele tästä tukko sanomista, Handelin sai nauruntaa sanotuksi. No mitä paskaa, hyvä että ei sitä, Hautala jatkoi. Aikansa itseään keräiltyään Hautala nousi ylös, asteli reunalle ja ryhtyi kusemaan laidan yli. Tiny mites and virtuous horse, bunch of morons with a cause. Jesus saves, we will piss upon your graves. Mies lauloi sammaltain. Voi vittu, Hautala, Routamaa räkätti taaempana. Excuse me while I kiss this guy, Hautala totesi ja yritti suudella omaa mulkkuaan. Samalla miehen tasapaino petti ja äijä putosi molskahtaen laidan yli. Jumalauta, Vertakoski karjaisi ja hyppäsi miehen perään. Perkele, lautta seis, Handelin karjui lautan kuljettalle, joka katsoi hölmistyneenä miehen huutoa. Stop the fucking boat, man down, Routamaa tulkkasi. Helveten fin jävel, lauttakuski mutisi ja hidasti vauhtiaan. Routamaa syöksyi laidalle katsomaan tilannetta. Vertakoski kellui selällään vedessä, Hautala sylissään. Puli ukko, jälkimmäinen miehistä jotlasi. Routamaa puristi päätään ja pani tupakaksi.